Tervepä terve, Hanpin täällä taas. Ja nyt olisi tämmöinen reaktiovideoaihe, vähän heittomerkillä positiivisimmassa mielessä, koska tää on huumorilla tehty, tää on hyvin, niin kuin, mikä se sana on, exaggerated, liioiteltu, niin. Hyvin liioiteltu tämmönen video tota, moderneista peleistä. Ja koska mä oon hyvin tämmönen poliittinen ihminen ja sitten mä en olisi ikinä halunnut olla poliittinen ihminen, mutta mä muistaakseni joskus teini-iässä vannoin, että mä en ikinä halua tehdä politiikkaa, koska kun mun äiti teki sitä, niin se vaikutti jotenkin aivan hirveältä. Mutta niin, sitä on vaan tähän luiskahettu, että mä niinku, sitä tarvii, sitä ikävä kyllä tarvii, että niinku tietää, mitä maailmassa tapahtuu. Ja osaa sitten kritisoida uutisia ja on semmosia, on semmoista tahdon halua ymmärtää. Sitten toimia sen mukaan sitten. Niin siihen on sitten uppouduttu ja sitten ikävä kyllä, sitä on nyt tullut pelimaailmaan tätä semmoista, sillä nimellä tämä vaan menneenkin tämä modern game, eli koska nykyajan pelit on niin vahvasti politiikkaa niin sekoitettu, semmoista provosoidaan semmoista vääriä tulkintoja ja semmoinen niin kuin vähätellen sitä, mitä niin kuin ennen on ollut videopeleissä ja sun muuta, että sitä on jotenkin aseellisoitu, että pelit aiheuttaa vahinkoja sun muuta. Vähän niin kuin silloin, kun Mortal Kombat-peli tuli ja se oli hyvin väkivaltainen, niin siinä oli verta ja sun muuta, niin se oli ensimmäinen kerta, kun videopelit sai ikärajoitukset. Ja sitten sen jälkeen tuli sitten näitä sensuureita, että ei saa tulla punaista verta, että se on joko vihreää, tai sitten sitä on tosi vähän, tai ei ollenkaan. Ja sitten oliko se ERSP, joka tekee ne ratingit. Mutta mä en nyt ole varma, miten se nykyään menee, koska ei ole enää noita levyllisiä pelejä, ei ole enää oikeastaan juuri ollenkaan, niin mä en tiedä oikein, miten se nykyään menee. Mä en oikeastaan ole noissa Steamin peleissä ikinä nähnytkään niitä ikärajoituksia niissä. Tai sitten se johtuu vaan sen takia, koska mä oon aikuinen itse, niin ne ei näy. En ole ihan varma, että miten se menee nykypäivänä, mutta anyways. Aloitetaan tämä reaktivideon katselu. This game involves surrounding race. Okei. An immediate call ambulance and quality university gradual therapist control. Okei. Jos, jos tämä video aiheuttaa tai jotain negatiivisia vaikutteita sinun, se pitää mennä johonkin, hakeudut turvapaikkaan johonkin sängyn alle kyppyrään tai jotain muuta vastaavaa ja soitat terapeutille sun muuta. Todella vahva alku. D, it's me, Lydia. I need you to wake up, D. Lydia? Tästä, kuinka monta sekuntia tuossa oli? D, it's me, Lydia. I need you to wake up, D. Lydia? Okei, siis 4 sekunnissa tapahtuu ihan sikana, eli Skyrim-pelissä ei oo mitään tuommoista päällekkäispuhetta, ellei sä levä sitä Meridianin palloa, joka sitten puhuttelee silloin tälle, että hei, vie minut tähän paikkaan välittömästi sotilas vai mikä, mitä nyt tuleekaan pelattua tähän hahmo, Dragonborn-hahmo. Mutta muistaakseni se ei koskaan puhuttele sillä nimeltä, että se vaan käskee viemään sen pallon sinne luolaan, mutta joo, tosiaan en puhu siitä tehtävästä sen enempää, mutta se on niinku ainut tämmönen, D, it's me, Lydia. joka puhuu niinku päälle, mutta ei ole, pelissä itsessään ei ole mitään I tämmöistä. need you to wake up, D.
Lydia? Ja päähenkilö ei puhu videopelissä. Ja pelkästään se, että achievementti tulee sillä, että käynnistää peli, niin se on aika meemi. Se Your final woke. Voi ei, mä oon woke-ihminen nyt. Where am I? No tässä tarkoituksessa se on nyt herännyt, mutta... Tuo woke-termi muuten tuli... Se käsitys muuttui nyt tässä modernissa ajassa, koska nämä aktivistit sun muut pölli sen noilta mustilla kansalaisilta, jotka silloin tuo orjuusaikana, mikä sieltä nyt Amerikassa oli, niin sen jälkeen vielä oli sitä paljon semmoista syrjäytyneisyyttä ja sun muuta, että niillä oli vähän vaikeutua vieläkin sopeutua vielä 1900 puolella. Niin sitä käytettiin sitten vähän niin kuin silleen semmoisena terminä, että jos työpaikalla koetaan tällaista syrjäytymisyyttä, että tätä niin kuin selvästikin niin kuin huomaa, että sua kohdellaan niin kuin väärin ja vähemmän edusteellisesti ja silleen niin kuin, semmoista niin kuin rasistista, semmoista oikeaa rasismia. Niin kuin, sen takia, koska sä oot tämmöinen afrikkalaistaustainen henkilö, niin kokee semmoista rasismia, semmoista oikeaa rasismia, ei sitä rasismia, että nykypäivänä tolkutetaan, että jos väitellään jostain, niin se olisi jotenkin mukaan rasismia. Tätä ei todellakaan sitä, että se oli sitä aitoa rasismia. Jos vielä puhutettiin näillä Espanjan musta termillä, eli negro, se oli se musta väri, niin sillä termillä käytettiin heitä tosi päivittäin, todella päivittäin. Niin se oli sitä oikeaa rasismia. Niin se woke-sana tuli sillä, että jos kokee tätä, niin become woke, eli herää siihen, että sitten kun sitä kokee, niin sitä pitää niin kuin lähteä niin kuin, neutralisoimaan saman tien. Ja sitten jos tulee semmoisia lakimuutoksia, niin siihen pitää olla woke, että tunnistaa semmoiset lait, jotka syrjäyttää ihmisiä, niin ne pitää tunnistaa. Ja jännästi nyt tässä modernissa päivässä se on toisinpäin, eli valkoisten ihmisten ja kristittyjen ja juutalaisten pitää olla woke, jotta sitten nämä rasistiset niin sanotut mielensä pahoittuneet ihmiset, joilla on tämä itsemurhallinen empatia, niin niitä varten pitää olla nyt woke. Ja sitten me aina niin kuin pelikurtissa, että nyt tämä peli on aivan woke. Niin kuin nyt tämä peli alkoi tällä lailla, tämä on moderni peli, niin sillä varmaan tarkoittaa, että tämä on joku woke-peli. Niin se, se on niin kuin aivan niin kuin pöytä käännetty ympäri, että se on nyt valkoiset ihmiset, juutalaiset kristityt, jotka käyttää tätä. Ja varmaan joku muustakin, että mä aika varma, että joku muustakin on varmaan sillä, että pitää helvettiä ihmiset oikein duunaa. Että ei voi olla näin rasistista tyyppejä täällä päättämässä asioista, mutta kuitenkin katsotaan eteenpäin. Mun ensimmäisenä silmään pisti nuo hevosen tuo pinkki väri. Mä ajattelin, että onko tämä modelli joku eri. Se näytti jotenkin tosi hämmentävältä. Mutta se olikin hevonen, jolla oli vaan pinkki letti. Se jotenkin hämäsi jotenkin tuo muoto. Se näytti jotenkin aivan puolta. Ja sitten sen jälkeen tuli tämä Red Court Lives Matter, niin yllätys. Se on viittaa Black Lives Matter. Aika moni on varmaan nähnyt sen. Se on just näitä influencerin tai näitä aktivistien tämmöinen slogani, jonka ne ikävä kyllä sai minutkin mukaan. Mä muistaakseni mainitsin se siinä itsemurha empatia videossa aikaisemmin, joten en mene siihen syvemmin. Mutta joo, se on se. What is this place? What is this place? Tuo musiikki, tuo räppimusiikki, niin se antaa liikaa flashbackkejä tuohon Saints Rowiin. Kun mä katson sitä
jotain gameplaytä, niin siinä oli joku ihmeellinen räppibiisi, ja mä olin sieltä, miksi tässä soi tämmönen ihmeellinen räppimusiikki, joka ei sovi tähän kohtaukseen millään tasolla. Welcome to Skyrim, D. Vai oliko se... En mä muista. Ei se sitä ollutkaan Saints Row. Se oli joku muu. Se oli joku peli, jossa oli jotain ihmeellistä räppiä. Ja se oli joku... Se ei jotenkin liittynyt sen kohtaukseen millään tavalla. Se jotenkin hämmensi ihan sikana. Hey! This fool finally woke! Hey. My name's Ralph, and my Wow. Tapahtuu tosi paljon. ei jos alle minuutti. Tai niin kuin puoli minuuttia mennyt ja tapahtui ihan sikana. Wokeness increased, oh my god. En tiedä millä tavalla se nousi, mutta se varmaan johtuu sen takia, kun se puhuu mustalle tyypille. My name is Ralph. Oh my god. Caesar. Tiedättekö mitä? Tää on aito juttu. Mä voin näyttää sen. Mä näytän sen. Mä näytän sen. No niin, ootteko valmiit? Täältä. Otetaan suomeksi. Vaihdetapa alkuperäiseen englantiin. Caesar. Tää on aitoa kamaa. Okei, käännetäänpä tämä suomeksi. Niin. Mä luin tätä silloin, jos... Olipa nämä oletukset oikein tai vai eivät. Oletus voi lähettää mahdollisesti haitallisen viestin, että ihminen on näytettävää tietystä tavasta osoittaa sukupuolta. Mitä he voivat... Tai eivät. Oota. Tää on jotenkin aivan paskasta. Tai persettä suomentanut. Wherever other assumptions are correct, the very act of the making assumption can send a potential harmful message. Että jos ihminen kokee olemansa ei mies eikä nainen, niin jos et sä puhuttele sitä Caesarilla, tai niin, täällä se on she, ja sitten jostain syystä herself, hirs, ja jotain tämmöistä aivan kuraa, niin sille tulee paha mieli, kun sä luulet, että se on mies tai nainen. Oo. Suomessahan se ei ole ongelma, koska meitä ei vittu kiinnosta, onko mies vai nainen, vaan me kuvaillaan sitten, että jos vittu iso tissit jotain muuta vastaavaa. Se tyyppi. Ja sitten, niin tällä lailla me käsitellään, mutta jostain syystä tuolla, joka käyttää kieltä englantia, niin tämä he ja she-homma, niin sitä niin kuin asenneellisesti jotenkin tyhmästi, että ihmiset menee ihan solmuun, vettää herneen nokkaan niin sanotusti, että semmoista. Tuo on aito juttu, jota ne yrittää vääntää, että itse en ymmärrä. pronouns are thee, sir, ya dig. You got caught speaking hate speech, right? Boy, eh. Same as us. And that Voi ei. Hate speech, oh my god. bar over there. Focus, D. Listen to them talk. You, They'll Mr. tell Fox, Oh my god, miksi tää puhuu päälleksen kun nää? all right? Nick. And I was not speaking hate speech. I was telling the guards my name, and they misheard me. You see, my first name is Nick, second name Gurr. This is all a big misunderstanding. My friend here tried to explain the situation. Voi kurriparka. Too. Anytime, Nick. We all fall right now, homie. Cool it with the microaggressions back there. Wow. Cool it with the microaggressions back there. Aha, toi on joku uusi juttu. Thank you! Focus. Wow. Sitten Bangla huusi, mutta hey, freak you! Sana freak. Niin, mä ymmärrän, että miksi joku vihaa sitä, että miksi ei voi vaan sanoa fuck enää. Mutta fuck on vähän ylikäytetty sana, joten mä ymmärrän, miksi joku haluaa sanoa freak instead fuck. Trying to kink shame or anything, but what?
Not try to king shame. Hei, mäkään halua king shame. Me ollaan samiksi Nikin kanssa. Yeah, let's go. Not try to king shame anything. What's up with them? Oh my god. Why are they gagged? What's up with Dave Cam? Why Oh, are they... hetkinen. Mä muuten huomasin, että gagged? on kaikki mustia. Shut your ass up, fool! This homie right here is Ja Ulfric, the realest high king in Wall of Skyrim. Please don't use that word. It belongs to the Dark Elves. It's not your word to use. Hetkinen. Mulla meni aivan ohi, koska... Naav. I see. Ja Ulfric, the realest Elder high Scrolli, king in Wall of tota, Skyrim. Not yksi your termi. word to use. I'm darker than an ain't I? Oh my god, ei. Jos joku sanoo tälle, että I'm darker than them, ain't I, niin se on rasisti. Joka ikinä käyttää tämmöistä termiä, niin se on rasisti. Word, are we reclaiming that slur? Oh, you silly Stormcloak. Why are you so racist against all the immigrants the Empire are bringing in to take all our jobs? Hey, I'm black, so it's impossible for me to be racist. No. The Ei. Empire wants to mix all the races and dilute black people. That's what's racist. And if NY belongs to the Dark Elves, then Skyrim belongs to the black people. No. You spoke and I listened, and I hear you. Lots to think about there. Thank you for educating me and for having such patience. Tässä on niin passiivinen aggressiivinen vipa tässä, että hei, kiitti kun sä puhuit ja tässä oli todella paljon ajateltavaa. Oli kiva tätä kuulla tämän sinun puolesi tarinasta ja koulutit minua ymmärtämään vähän paremmin tämän asian suhteen. Että... Se on jotenkin aivan paskamakuun It's sulla. truly been a transformative experience, not just Ah. for me, but for all involved. Hey, Wow. what are your pronouns anyway, homie? See, These are these. Happy Redguard History Month, everyone! Happy Red Guard. Oh my god, History Month. Oh, Red Card History Month. Pride Month. Oh my god. Arms. Wait. Only Archons can breathe. Oh. Okay, I see it. Se on George Floyd, jos tämä näin. Tämä oli se, mistä se Black Lives Matter alkoi. Ja mä vihaan sitä. Ja arvakkaa mitä, ne oikeasti teki sitä patsaan. Onkohan mulla se... Hetki pieni. Joo, avataan vaikka toiseen. Tässä näin. Ne teki oikeasti patsan siitä, että poliisi tukehutti äijän, kun se oli maata vasten käsiraudoissa ja polvipainoisen kauva. Niin ne oikeasti teki patsaan siitä tilanteesta. Sitten nämä vasemmistolaiset tulisivat, maailma tarvitsee rauhallisen Georgen. Silloin kun mä näen tämän patsaan, niin mä en niinku, näe tätä rauhallisena. Joo, mä näen niinku sen, että jos joku, joka ei tiedä asiasta mitään, niin näkee tämän, niin on sellainen, että joku patsas, jos äijät tai rennosti, niin mutta sitten joku sanoo, että miksi tämä on niinku tässä. Niin kuin yleensä patsasta yleensä kerrotaan, että miksi tämmöinen patsas on olemassa ylipäätänsä. Niin sitten on sille, että okei. Siinä tulee just semmoinen vasemmistot kerää empatiapointseja silleen, että joo, nyt tälle äijälle kävi heikosti, niin tehdään siitä tämmöinen patsas, jota voidaan muistella sitten. Niin mä oon vähän semmoinen, että ei kiitos. Niin, että, miksi se pitää sitä tappotilanteesta tehdä tää patsas, että ei hemmetti. Sitten se oli muistaakseni se
veli, joka lupautui siihen. Korjakkaa me, jos mä oon väärässä. Ja musta tuntuu, että ne rahoitti sille. Mä oon aika varma, että ne rahoitti sille, että hei, antakaa meidän tehdä tää patsas. Me maksetaan joku varmaan $1 miljoonaa tai jotain. Mä en tiedä, mitä sillä kulissien takana on voinut tapahtua, mutta jos mun veli kuolisi siihen, että poliisi painaa polvella kaulaa maata vasten, niin mä en todellakaan haluaisi patsasta sen takia. Okei. Mä haluan ihan sen niin se patsaan jonkun muun syyn takia. Miettikää, tää patsas ei ole se yksi. Siis näitä patsaita ei ole vain yksi, näitä on oikeasti 2. Ja mä pain sen toisen. Suljetaanpa näitä. Sitten. Okei. No niin, katsotaanpas. Eli tässä oli niinku tämä näin. Ja sitten tässä. Ja tämä sivusto on joku aivan omituinen. Diddle. Oh no. Siis tää pitäisi olla Wikipedia lapsille. Ja siellä on kans tää George Floyd. Miettikää. Ja se on tämmönen pää. Voinko mä avata sen? Voinko mä avata sen? Jop, siellä se on. Joo. Vau. Semmosta. Eikö se ole hienoa, että tänne opetetaan tämmöstä? Suljetaanpa tuo kanse tuo. No niin. Ja jatketaanpa tätä. The waiting game. Okei. Okay. Loading screen kerran. Niin. Joo. Sitten jos joku ei tiedä mikä on Skyrim-peli, niin argonialaiset on semmosia ihmisen kaltaisia liskoja. On niinku semmoisia liskoihmisiä. Ne pystyy uimaan videopelissäkin silleen ilman, että tätä tarvii hengittää. Hello, Elinwell. Thank you for sending Oh my god, mitä mä näen? Pride flagia, oh no. those dark elf refugees. You really helped us reach our diversity quotas. What? Hey, that General Tullius is actually kinda cute. Ugh. Hell yeah, homie. He can invade my black marsh any day. See that pride flag? See that pride flag? Oh You can my god. honor it by pressing F. Elgin. I used to be in a Saiko se just polyamorous äsken? situation Ei saanut aivan with a levelu. transgender Argonian here. I wonder if she's still selling crack to the kids on the street. What? Oh no. Sounds bad, I know, but morals are grayer than a graybeard. Except when it's racism. See that pride flag? You can What? You can... What? So this is hell. see that pride flag? Go inside the house, my gender neutral officer. D, why haven't you honored the flag yet? Aye. Do it. No, it's okay to show you drag shows, but not this. Besides, it's time for another Ihme. vaccine. Everyone, I'll be the one managing your execution. That headsman is kinda cute too. After I explain this whole misunderstanding and get off the hook, I'm gonna try flirt with him. Bra. Show him who's the real headsman. Am I right? Good luck Nice. with that, homie. This ought to be good, except when we get No hienoa, että se on saanut level upin pelkästään sillä, että se on vaan istunut tässä kartassa. headed and whatnot. Beheaded? Excuse me, I'd like to speak to the manager, Oh please. god. Focus. Oh, we got a Karen over here. I think I'm If gonna you be don't sick. get me the manager, you're gonna be in very big trouble. Lock when we call your name and pronouns. Thank you for your cooperation. Okei. What is it with the Yritetään Empire katsoa tän and taustalta, the onko täällä jotain ass muuta. list? Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm, he, him. You are rich. Se kuulosti kyllä niin väsyneeltä. Mulla on joskus tommonen tapa, että silloin kun on semmonen tosi aamuväsy ja on sille motivaatiota aivan nollissa, niin kuulostaa just tommoselta. Jesus Christ, they're gonna kill us all. Stay calm, D. You got Ralph this. of Riverhood, Caesar. Yep, that's me. Mutta tulee tosi ärsyttäväksi sitten Oh. kuunnella tosi pitkään. I don't wanna die. Just breathe. Nick of Rorikstead, Caesar. Listen to me. Nick? This was a huge misunderstanding.
I never said the N-word. So I'm gonna leave now. No, okay? no, no, Bye. no, no! Get out of there, D. Excuse me. I'm not a racist. Security! I'm not racist. No, se kuoli. Hey, handsome. Oh my Why don't you come a little closer so I can get to know you better? Hurry, D. Use the Oh auto. my god, tässä höpötetään päälle ihan sikana. Mulla on silleen tapana, että mä yleensä niinku pelaan peliä, kuuntelen podcastia, katon striimiä samaan aikaan, mutta tämä on jotenkin silleen, että tästä ei saa niinku mitään Feature to selvää. walk to the soldier. So what's your name? To unlock the other races. Hyvä. Okay. Natives of Skyrim. Nords are an intelligent black-skinned people with... Oh my god. Musical abilities, eli ilmeisesti hip-hop, rappi. Ja aina kun tulee hip-hop-räppi mieleen, niin aina mä muistelen jotain tämmöistä, mikä tulee noista Jamakan kulttareista, nuo voodoo-hommat, niin ne rummut sun muut, niin ne on mun mielestä tosi siistejä. Mun mielestä niitä pitäisi näyttää vähän enemmän. Mun mielestä se voodoo-homma oli tosi siistiä. Mä oon vähän harmittaa, että ei ole semmosia voodoo-leffoja oikeastaan ollenkaan. Se mainly consumed chicken and... Hyvä stereotyyppi. Okei. Okay. Tätä ei ole kyllä pelissä, mutta... Arkanen Pride Flag, hyi. Pääs, aivan. Tää on vanha... Jos on kattonut vain videoita, niin siellä on N-päässi niin sanotusti käytetty muutamissa niissä klippeissä. Se oli ihan hauska. Complete main questi, no totta kai. God mode, jaa. Miksi God mode maksaisi noin paljon, koska voit vaan toglettaa konsolen päälle ja kirjoittaa sinne game mode on. Tai niinku game mode ja sitten panna enter ja sun on. Ja instantly level 100. Oikeastaan se on huonompi olla iso levelinen Skyrimissa, koska viholliset skeelaa sun hahmon mukaan. Niin se on oikeastaan parempi olla pienempi levuinen kuin olla isompi levuinen. All game again. Aha. Lydia Companion Skin. Companion Skin. Gatoric Armor. Okei. Okay. Kajit. Tää on ilmanen. Aha, selvä. Covid Mask. Oh yeah. Skyrim Ultra Special Kika Final Form Edition. Hell yeah. Mä haluun tuon. See anything you like? Orcs have been removed from the... Red Guard. Okei, Intelligence Peleitä Cultura Integrated Famous for Empathies Cultura Mainly. No racism. Elikkä aika sama. Unlock the other races. A twink type race of homosexual else with 3 fetishes. En kinksaimaa. Siinä vähän. Unlock the other races. Hailing from the province elsewhere, people who were assigned Khajiit at birth represent all our furry friends from real life. Aha. No, tässä se on se Vogue-homma. Että tuodaan oikean elämän juttuja peliin. Oh no. Tämmöiseen fantasiapeliin vielä, joka ei pitäisi liittyä oikeaan elämään millään tasolla. Purchase the battle pass. Mutta totta kai viittauksia saa olla, mutta... To unlock the other races, purchase... Circle of multiculturalism done right, multicultural police state with the cheap labor imported from the perverted stricter provinces at the expense of indigenous Cyrodiilians. Onko tämä niinku meksikolainen? All which to help the perverted elites make marginal profits to build the empire violent expansion and war machine. What? Authorization on police state with cheap labor. Hetkinen, ei se on... Hetkinen. Se oli poliisteetti. Oliko se Saudi-Arabia? Kysymysmerkki? En muista tarkkaan. Ei kun... Eikö Irania? Iraki saa? Just the battle pass.
Kai. To unlock the other races, purchase Software is known as infiltrated foreign governments and manipulation population through control of the media, blackmail and assassination. Mä tiedän mihin tää johtaa. Tää on varmaan joutalainen, koska mä lankesin näihin valheisiin. Mä voin todeta. They also spread unmorality, depravity and degeneracy of some source. Wow. This could ensimmäiset between Highlands and Israel. Aha, no. the battle pass. Onneksi mä opin niin paljon ton jälkeen. To unlock the other races, Ja jos haluat tietää kuka mut niin viho viimein pystyy käännyttämään niistä valheista, niin se on Queen Prince. Tämä herrasmies täällä. Kannattaa oikeasti kuunnella, mitä se höpötti EU-sa. EU-parlamentti. Se ei ollut tuo, se oli se vanhempi. Tää se taisi olla. Bonusepisodi. Hän on nähnyt tota. Mikähän tuo bonusepisodi? Joo, kannattaa käydä kuuntelemaan. Siis, kun mä kuuntelin tätä miestä ja sen tarinaa, niin se käännytti mut totuuden. Joten jos luulette, että Palestiina on oikeassa, niin käykää kuuntelemaan ton tarinan. Hän on itse Palestiinasta. purchase the battle pass. To unlock the other races, purchase the battle pass. No tämä on sen tää valkojoona. The evil race. No niinpä tietenkin. The evil race of the white-skinned people of the benefit Breton privilege allow nothing more than excelling academia and intellectual pursuits, thereby outperforming other regions in the fields, destroy equality of outcome discussed. Miksi meillä on televisiot? Miksi meillä on kyky olla hyökkäämättä toisten kimppuun silloin, kun suututaan. Se on meidän nykykulttuuria. Meillä ei sodita enää niin paljon, koska meillä on niin paljon semmoisia asseita, jotka pystyy tuhoamaan niin kaukaa etää, että on paljon fiksumpaa vaan niin kuin kykeä yhteistyöhön ja tähdätä siihen oikeasti tulevaisuuteen. Ja se ei päde, mitä tuolla Keski-idässä on tapahtunut satoja vuosia, ikävä kyllä. Ne on elänyt pelkästään sodan avulla. Niillä ei ole semmoista markkinoillisuutta mahdollisuutta oikein kauheasti. Sen takia ne saa rahaa enimmäkseen noista avustusrahoituksista, protesteista ja sitten se on vähän semmoinen sekava kimppu. Ja ikävä kyllä niitä ei ole paljastettu sille juuri yhteyttä. Se on vähän perseestä tutkia tuota asiaa. Se on, koska näkin mitä mä nyt sanon, niin se voi olla, että se voi ollakin väärin. Koska niitä ei ole oikeasti silleen kauhean hyvin julkaistu, että mitä siellä niinku oikeasti niinku tapahtuu rahojen siirron aikana. Mutta niin kuin Amerikassa, niin siellä on niinku verorahoista niin suoraan mennyt Keski-Itään rahastusta. Ja suuri osa todennäköisesti menee just tuohon sotamennoihin ja terroristitekoihin, joten semmoista. Pass. To learn more about the silly Siinä on se Argonian. Wikipedia Reptilian humanoids and anthropomorphic reptiles, also called reptiloids, etc. Appear in folklore, fiction and conspiracy theories. Liskoihmisiä. Se oli aika hyvä se minkä mä liskoihmisteorioita on ollut. Mun mielestä hauski oli se Barack Obamasta, kun sillä oli mukaan se
räpätti mukaan silmiä silleen niinku samalla lailla miten Men in Black-elokuvassa. Se oli jotenkin hauska. Please visit Wikipedia. Wow, pelataan Nordilla. Yeah. Mä näen trans, non-binary, okei. Blackness, fountains food, come on, just call it fat. Mä oon itse hieman läskiä. Mua ei kiinnosta yhtä, jos joku sanoo fat. Laittakaa vaan fat. Wow, menee niin nopsa. Oliko siellä mitään piilos? Mä tiedä, oliko siellä piilos mitään. Noos, hei noos. Ehkä ei ollut. Okay. Kaikki on sinistä. Tänne kun nuo tukat näyttää aika normaalilta. Onko tää oikea modi, jota voi mennä pelloon? Ois niin läppä. Mutta täällä lukee AI, joten mä en oo ihan varma, että onko tää niinku vaan AI-editti vai? Looking good, Nigel. Wow. Interesting choice of name, gender, and race. Girl Kiitos. boss. What should we do? They, them. Girl boss. Siis mä tykkään joistakin girl bosseista. Esimerkiksi se Resident Evil-elokuva. Niin siinä on mun mielestä aika hauska niin sanottu girl boss meno. Ja mun mielestä se on ihan fine. Mutta mä en niinku ymmärrä, että miksi niinku joku ottaa sen niinku silmätikuksi joissain leffoissa. Et voi olla semmoista tarinaa, että jossa potentiaalisesti niinku mieshenkilö voi tuoda semmoisen paremman lopputuloksen ja tarinankerronnan. Mutta niin. Se vähän riippuu mausta. They did the hate speech, so we're gonna unalive them. No, please. I was Just kill, just. thinking the exact Sanokaa vaan kill. Unalive. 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 Or just kill. That's it. same thing, girl boss. Shit. You heard the bricking person. Birthing person. Oh Sucks to my be god. you. Wow. We don't have very simple message of the empire. Stop killing us. Oh my god. Tästä tulee South Park-meemi. Mä tykkään South Parkista niin sikana. Put black female person in it and make her gay. Se on se meemi. Paten se iso virte. Jep. Kiitän. Näistä loading screeneistä kiitän. Latausruudusta siis. So this is how it ends for me. Kyllä. D, it's kind of screwed up how you haven't honored the flag yet. En todellakaan honoraa vittu kulttiflageja. You racist bigot. Ensinnäkin bigot on rasistinen. Juha Opperista Empire for Tulaan, Jussap Argonen Imbrit Nätys. Sleeping Rats for the last. Wow. Immigrants for the last time. Thanks to the Empire's Made program, I now have the right to assist you in your unaliving. Wow. And because you are a bigot, your unaliving is justified. Wow. See that pride flag? Dragon. What the hell was that? See that Come and pride pelast. flag? To be You can Pelasta meidät, lohikärme. ASMR because it's a little too loud. Tiagua is nothing. Unalive them all now, please. I was Red thinking quartz. the exact same thing, General Tullius. Tell them they're horoscopes, girlfriend. Horoskop. Witness the power of one. No. The power of two. Ei. The power of man. Ei. Hemmetin akalaita. No. No. Science, let's get this over with. Why? violent speech. Chop his head off, Wow. executioner. Just. The experts are smiling down on me, Imperials. Can you say the same? Hey, leave him alone. Seriously, D, I need you to honor the flag now. No. Fuck you. I can't breathe. Please, no! Don't drop. Wow. the- Se sanoi se I can't breathe. Oh. Trigger warning. You
can disable graphic content at any time from the gameplay settings menu. Okay. Tätä ei voi skipata. Se on pakko disabloida. Wow, hienoa. Se vaan katos. Oh my god. Must not have heard me. No ei todellakaan. D, this is your final warning. Honor the flag or there will be consequences. No, Lydia, fuck you. Next up, the Lord. with the Blue. hair. Hyvä text to speech. Again. Honor the freaking flag, Here's D! that No, ring fuck you. sound again. Did you hear that? All I hear is a member of the patriarchy interrupting his oppressed minority superior. Sorry, girl. Arvakaa mikä tuossa Pride-hommassa on muutenkin niin ärsyttävää. Et se lannisti niitä vähemmistöihmisiä, jotka oikeasti tarvi sitä sosiaalista tukea niin sanotusti. Niin, nyt siellä on vaan semmosia itseensä tänä olevia hypokriitikkoja, jotka semmosia, mikähän se oli se parempi sana. Ei sillä mikähän se oli, se oli joku pyhä, itse pyhä, ei, mikä se oli se sana, tekopyhä, niin, tosi tekopyhäisiä ihmisiä, niin ottanut sitä niinku itselleen semmoiseen rooliin, että mä nyt mukaan edustan näitä vähemmistöjä ja sun muuta, niin niitä ei oikeasti kiinnosta. Niitä ei oikeasti kiinnosta. Jos niitä oikeasti kiinnostaisi, niin koko tämä Pride-homma, niin tos varmaan vaan jonkun viikon kestävä juttu, eikä koko kuukauden. Ja siellä niinku oikeasti, jos se olisi niinku semmoinen kontrolloitu, niin kuin aina ennenkin, ne paraatihommat, niin siellä ei saisi olla mitään semmoista niinku liian härskiä. Sitten nämä lippujen liehotushommat, niin tätä ei saisi olla ollenkaan periaatteessa, että se pitäisi olla kaikille suunnattu, eikä vaan niille, jotka niinku pukee tämän lipun päällä ja sitten niinku alkaa niinku syyttelee muita tätä hetkenen, että miksi sinulla ei ole mikään, mikä viittaa niinku tähän yhteisöön niin sanotusti. Se on semmoinen hyvin kriittinen. Vähän niin kuin kultti, että hetkinen, sä et käyttäydy tällä tavalla, niin sä et todellakaan varmaan välitä meistä. Se on se niiden logiikka. Vaikka ne joku oikeasti välittää, niin ne saa semmoisen kohtelun, että aha, okei. Että mikä sua vailla. Plus, you and your people have already been through so much. The last thing I would ever want to do is oppress you or anyone else. You there. Time for your beheading. Damn it! Hey, D, it's your homeboy Ralph. Oh. Where's the white knight when you need him, eh? Nah, don't worry, we're gonna figure this one out. Mä en I'm tykkää gonna näistä. speak up real loud so the X-Man hears me. You hear me? Let's just say I'm gonna ask him a question or two. Okay, here goes. 1, 2, don't drop! Hop, sieltä tulee, jee! What the? Lohikäärme. Sehän on valvon. Allapiino. Oh. Alto. That's right by dragon. I don't know. Onpa söpö pikku suu. White dragon! He's trying to kill us all because of the color of our skin! Go to hell! Eikö hetken, onko se viiksi? Se on varmaan se viiksi. Oh my god. I don't need Wow. no white knight! Ootapa. Katsotaanpa taaksepäin. I heard he killed 6 million high elves. I read about in Ritzler's scroll. Okay. Haluatteko tietää, mitä on kuollut enemmän kuin 6 miljoonaa? Sikiöt. Sikiöt on kuollut enemmän. Laillisesti. I don't need no white knight! D, run! That's to a safe space. Come, Hop, hop, hop. Hop. No. Hop. Ja nyt alkoi tää toinen video. Jee, part 2.
Toivotetaan yhtä hyvä. Please accept following terms of conditions. We encourage you to consider reading and rereading the following 100 words. Oh my god, en todellakaan. Mä näen third party spywaren siellä. Hieno. Sell your data. Milloin tahansa voi niinku myydä dataan aina. No, hienoa. Ja mun rakkaiden tiedot. Okei, hienoa, että se ei ole enää edes niinku mikään peliin liittyvää. Hienoa. Wow. Kiitos tästä. Mutta tuli aivan liian real. Tuo on kyllä niitä game crashit. There may be irreversible data corruption. Oh my god. Mä oon kuullut, että jotenkin niinku, levyt oikeasti niinku, hajasi, että ne on ladannut jonkun pelien. Se ei toimi enää ollenkaan. Ja hyvällä turilla se saa vielä niinku, levyeheytyksellä palauttamaan, mutta sieltä tosiaankin voi kadota jotain dataa, jota ei saa ikinä takaisin, että jos siellä on jotain kuvia tai jotain videoita tai jotain tämmöistä, niin voi olla, että niihin ei voi pääse enää takaisin, joten semmoista hienoa. D, I found us a safe space. Get your Stop kylinois. fat ass in here. And I mean that as a compliment. Tässä ei ole tekstityksiä, joten mä laitan tämän päälle. Ja mä laitan se suomeksi, niin muukin näkee. Suomi. This way, D. Check on I Nick. need to check on Nick first. D, Nick is unalived. Frick you, Lydia. He's gonna... Nick! Stay with me, Nick. Katskenee. I'm not a racist. Oh, Jesus. Nah! D, you can keep the memory of Nick alive by purchasing the Nick skin in the battle. What? Oh my god. Onks tosiaan referenssi siihen Floydin hommaa taas? Että jota voi kunnioittaa sen muistoon, niin pitää ostaa jotain tai jotain. Oh no, ei. Pass. Oh, looks like you caught us in the act, huh, D? You don't mind if we keep this party going, do you? Yes, I'm a picket. No, carry on. Arvi what? Meidän John. Yes, join! Jolo! Sieltä voi tulla pikku HI-virus siltä. I was going to say something bigoted there, but I chose not to. Damn straight, D, so to speak. And besides, you have no right to tell me when or when not to express my sexuality. Now take your pants off. Well, I don't want to be a bigot, so okay. No hei, se lohikärme muutenkin polttaa taloja ympärillä ja todennäköisyys selviytyä on todella pieni, joten... Guess now I know why they call you D. Why not? Great job, D. Thanks. This way, D. Happy Red Guard. Oh my god. Break up, motherfucker. Oh God! Red guards love fried chicken, and now red guards are getting fried. Makes you think, huh? Oh, frick. I'm gonna have to jump. D, you're going to have to jump. You gonna have to jump, D. Oh my god, montako kertaa sun pitää hypätä? I'll reach you around the other side. In more ways than one if you know what I mean. But why don't you jump too? You can do this, D. Oh, Christ. I don't know if I can do this. Just breathe. Don't make me jump. We'll jump together on the count of 3, okay? Okay. Do it. Oh, God, I changed my mind. If you've been subscribed to Dr. Fox Tätä teki joku sponsorien momenttilla. then you've definitely seen those banger songs that he's been dropping. Well, now you can also make cool AI music like the song playing right now with today's sponsor, Murica AI. Whether you're a musician leveling up your work, a content creator needing copyright-free songs, or someone who just wants to play with AI music, Murica... Haluan katsoa pienen hetki, mitä tuolta löytyy. Weekly News, Style Reference, Best of Creators, Old Music, Link Social Appi. Mä en tykkää noista linkkaushommista oikein kauheasti. Mä mieluummin preferoin vaan niitä koodien käyttöä. Jos saa koodin mailillä tai jotain tämmöistä, niin voi aktivoida sen ja that's. Twitchissä on tosi perseestä se, että pitää niinku katsoa tunteja jotain sitten striimiä, että saa jotain. Että hemmetti, antakaa vaan ne dropit, että
ketä kiinnostaa katsoa jotain striimiä useita tunteja. Niin Barbara Raivasi vaatii niin joku 4 tunnin tsiikailut jotain yhtä ja samaa striimiä, niin sinne menee kyllä vähän maltillisuus kyllä. Murica AI is the platform for you. Just enter a text prompt or lyrics to instantly generate countless fully produced songs with vocals. Easily change the creative direction by using Murica's remix function. Get ultimate control with Se pystyy uploadaamaan audiot. Murica's professional AI workstation, featuring multi-track editing, stem separation, and region refinement. Murica can even analyze your uploaded image or video and generate a matching original score. Finally, the creator's nightmare of finding the right background music is no more. Quality-wise, Murica models are consistently... Tämä ei kerro mulle mitään, mitä täällä just nyt lukee. Ei mitään hajua, mitä täällä tapahtuu. Global Leaderboard. Okei. Joku ranking systeemi, ei mitään hajota, millä tavalla tämä toimii. Number 1 on artificial analysis, and this is sure to continue with the recent release of Murica's best model yet. Murica V9! Murica's AI empowers creators of all sizes to instantly generate professional, affordable music. Turn raw ideas into fully produced bangers. Fine-tune every stem with professional control. And create custom soundtracks that perfectly fit your... Miettikääpä sitä. Tai jos radiot alkaisi yhtäkkiä soittelemaan jotain laulubiisejä, jotain poppibiisejä, tai semmoista tosi helppoa ja kevyyttä, niin kuinka moni teistä mukaan tietäisi, että olisiko se vaan pelkkä AI vai joku oikean laulajan tekemä? Koska niissä on käytetty aika voimakkaasti niitä filtreitä joskus. Varsinkin sitä autotunea tulee aina käytettyä, koska se tasapainottaa äänen ja se helpottaa editointia hieman ja sun muuta, niin miettikääpä siellä se olisi vaan yhtäkkiä koko ajan AI-lauluja tai semmoista propagandaa, hirmu lyriikkaa siellä ja ei saamari. Musta tuntuu, että radioiden tulevaisuus on vähän kiikun kaakun menossa. Sign up for Murica today and experience the power of AI music. Mississippi. 3 Mississippi! Tiedätkö kukaan, mistä tuo Mississippi tulee? 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi. Mistä se tulee? You made it, D. Hey! I made it! I'm alive! Oh. Stop killing us. I'm an undocumented immigrant. Oh my. Onko tää taas semmonen meksikolais... Tai joko meksikolaisreferenssi tai sitten tää on Isossa Britanniassa, kun tulee, oliko se Ranskasta venneellä tulee laittomia maahanmuuttajia, niin ne on niitä undocumented. Ja sitten niitä peti niissä hotelleissa. Keir Starmer piti niitä hotelleissa ja ruokki niitä paremmin kuin omia kansalaisia. Sitten kidnappeli lapsia sinne hotelleihin, kuvasi niitä, kun ne teki laittomuksia siellä. Ja tappaa ihmisiä ja semmoista. Made Broka Alduven, the Great White Dragon, commit a hate crime on the entire town and saved us all. That evil freakhead, I need to find a way to escape. Onko tämä referenssi nyt tuohon Trumpiin, kun se meni Venezuelasta kaataa sen hirmuhallinnon, ja siellä on nyt käynnissä vieläkin varmaan nuo poliittiset mietinnät, että mitä siellä tapahtuu. Ja sitten koska se Venezuela on nyt vähän niin kuin kaatui, niin oliko se Kuuba, jossa on tämä kommunistinen hallinto, niin sinne ei liiku ollenkaan öljyä, ja sitten sillä Kuubassa niin on siellä on hirveästi sähkökatkoksia päivittäin, sillä oli valitusta lapsilta, että sähköt katkelee, ei voi opiskella ja
jotain tämmöistä, niin siinä kyllä saa sanoa aika helposti, että kommunismi ei ole kyllä hyvästä, niin sanotusti. Nyt se meni. Hallelujah! Focus, D. Minor person, this way, please. Wow, se hurras siitä, kun se hyppäsi ja selviytyi siitä. Vaikka tuolla on lohikärve polttamassa koko kylän nuri. If you don't, Oi you're herra. unalived. Run! Birthing parent here next. What? I can't hear a word you're saying. Run! No! Oh my god. Oof. So your birthing parent was unalived. Sucks to be you. D, was it? I have some news for you now, so your beheading will be delayed. Thank me later. Thanks. Se on jotenkin vaikea saa selvittää, että milloin on tosissaan puhua ja milloin ei. Oho. Gunner, I hate minors because they require care and personal responsibility, but you love minors because you are a minor attractive person. And you're clearly the expert in this situation, so you must look after the minor. Trust the No. Ei. Ne ei piittaa lasten turvallisuudesta. Päinvastoin ne luulee, että ne tietää. Se on se harhakuva, minkä ne saa. experts, right? Right. Don't worry, Minor. Maps might seem bad, but they are an oppressed minority, which means they are good. See that Miksi tuo on niin totta? prize flag? You can honor it by pressing. Don't honor it. Don't. Hell yeah! He'll prove all the map haters wrong. Eventually. Map right. Ah, he's so white! Look away, He's clearly attacking black people and black people only! He's unalive. Eikö ne ollut kaikki mustia nämä hahmot, mitä tällä Skyrim-videossa on näkynyt? Paitsi nyt Lydian tuo fucking joku AI spiikkaa ja tuossa käestä vetää pelaajaa, että ei tohon suuntaan, vaikka pelaaja itse pitäisi niinku kokeilla ja nähdä, että toimiiko. Oi voi. Driving them with hate speech. Stay close to me while maintaining social distancing, of course. Of course. Pidä sosiaalinen etätyys tietenkin mielessä, että älä tuu liian lähelle. Feet away from everyone. General Tullius, sir. Pidä 6 jalan erolla, on 2 metriä. Oi voi. Tuo korona-aika. Abort. Mä oon kuullut sitä, että se koronahomma ei ollut edes se oikea sairaus, mutta en oikein tiedä, mikä homma se oli. Ja sitten siinä on niinku rokotuksesta on nyt tullut tosi isot väittelyt, että se on aiheuttanut tosi paljon ihmisissä vikoja. Ja sitten on ollut semmoista tornaria niin sanotusti, että se oli joku semmoinen valhe katsoa, että miten se virus heittomerkeissä, niin on katsottu biologisena aseena. Tämä on vaan tornari, mutta se on vähän lähtenyt miettimään, että ehkä kukaan ei kiistä asiaa. I hear Redguard saying he can't breathe. Tai sille ei voi silleen niinku todistaa silleen kauhean, niinku, että etteikö olisi. Että sillä voi olla jotain viilunkin ollut siellä tehtaalla, että miksi sieltä on just tämänlainen tietty virus päässyt karkuun. Että, So I will get off his back. Yeah, if only some people would do the same. Well said, guys. This way, B. It's D. D for don't wear it out. That's not what I heard from Ralph. Well, if it isn't Ralph. Too bad we didn't behead you earlier. It's the least you deserve Okei, tämmönen katskenen ei todellakaan ole siinä pelissä. after ghosting me following that passionate night we shared in Riften. Now, why would you want to behead me over some bad I head? never said it was bad. Prisoner, I mean D. Come with me and we can fight for gender equality. Don't listen to Zerdy. Come with me, so to speak, and we can fight for Redguard rights. Mua ärsyttää, kun se käyttää tätä so to speak -hommaa, ja mä itse tykkään käyttää sitä, mutta mä en käytä sitä silleen jatkuvasti, semmoisella silleen ironisesti ainakaan koko ajan. Mä yritän olla käyttämättä, ja sitten mä yritän olla käyttämättä niin kuin. Mä oon huomannut, että mä sanon tosi paljon niin kuin, koska mä tykkään antaa esimerkkejä. Niin sen takia,
mä oon huomannut sen, että mä vihaan semmosia videoita, joissa ei anneta esimerkkejä. Mutta siltä kun mä niin kun haluan antaa esimerkkejä, niin mä aina lisään sen niin kuin. Niin mä en osaa silleen selostaa niitä lauseita silleen hyvin, että se olisi sekä se pääpointti plus esimerkki, ilman että siihen tulee se niin kuin. Ja se tulee aivan luonnosta. Mä itse vähän vihaan sitä, mutta mä en osaa konkreettisesti oikeastaan sanoa mitenkään muuten vähän vaikea artikuloida, niin se tulee sitten sillä niin kuin sanalla sitten. Who's it gonna be, D? The guy who was gonna behead you, or the guy who beat giving head to you? D, you now have a choice between help. Tuohon tuli joku timeri tuohon, että enter the key feed the hard or lava. Hadvar fight for gender I want to equality, support or both! helping Ralph fight for red guard rights. Damn it! Hurry, D! If you don't choose within the time... Ja siihen se vaan kuoli. Herra jumala, tää oli hirveän pitkä video. 10 minuuttia. Limit, you'll be Saava. unalived. Oh no, D's dead! D! Sucks to be you. Oh god, no! D, you now have a choice. Olipa dramaattinen. Helping Hadvar fight for gender equality. Obama! The dragon son at the bird can use... Oh, yes we can dragon south to rally Bronskin. Oh. Mä en oikeastaan tiedä, mistä nämä kaikki muut tulee, mutta mä tiedän, että Caesar on ainakin oikea juttu. Musta tuntuu, että sitä on sitten meemeilty ihan sikan. You came! That's what they them said. Laughter is the best medicine, D. Loving English users, please don't use they them. It confuses Finnish like me. And other nations that try to understand that they them is plural, not singular. Please, don't use that on a single person, please. If you have really the troubles to use they them on person who doesn't like to prefer themselves as a male or female, just say a person. Come on, like I don't get mad when someone explains it that, oh my god, this person looks rough or so on. Like, just don't use they them. That's just doesn't work. It's not same as in Finnish where we don't have a male or female preferred sentences with he, she stuff. Because we only speak about the person. But we have to add all the feminine features, all the masculine features, so that we understand who we talk to. We have to talk about their appearances and so on to understand what is the context, who we are talking about. May you rest in silence. And for some reason, some of the English speakers gets offended by it when we talk about from their appearance perspective. So that's really weird. So why they look like that if they don't want to be talked about to be looking like that? Like what? Yes, R-I-S. Looks like it's just the two of us, D. What the heck is RIS? You thinking what I'm thinking? Come here, so to speak. No, and no, let me no, no, rip no. your clothes off. I give you my consent to rip my clothes No. off in the heat of passion. No, ei. You naked now, D. Go check Gunyard for any long, hard object that Mua jo pelotti, että tää tulee oikeesti joku seksikohtaus. could come in handy, so to speak. D, check Gunyar for a long, hard object. Think he has an ask or something. What? Perfect. Give the bottom of that ask a Tuo few paase oli practice paha. strokes. You know how to thrust Otetaan long, koko. hard things, right, D? Oh, I learned from the best. I'm gonna make sure this gate's locked so no one can interrupt us. Yup, this one is locked. Now I'm gonna make sure this other gate's locked so no one can interrupt us. Ja tää biisi soi koko ajan taustalla, joka häiritsee ihan sikana. See that pride flag? Great, this one is also locked. Bring the ask over here, D. I wanna try some.
Niinku, mua silleen niinku kiinnostettu biisi, koska mä oon tottunut siihen, että mä kuuntelen 3 puhetta yhtä aikaa tai biisi siellä taustalla tai tälleen näin, mutta tässä näin, koska se on räppiä ja tämän pitäisi olla tämmönen keskiaikainen fantasiahomma, niin tässä se häiritsee. Okei, nyt se muuttuu. It's the Imperial Fool! Hide your ass! Don't worry, Ralph. They're not white, so there's no need to unalive them. Rah. This will be your last. Get on your knees and beg for peace. I come in peace. I mean you no harm. Consensually, genitally, Oh God, they're committing black on black crime. Don't fight for your life. I did say them. No! Mä tykkään, että se käyttää käsielettä. Tai siis tuo, miten normaalisti niinku taiotaan sitä. Normaalisti nyt lähtisi joko sähköä tai tuli taikaliike. Mutta se on ilmeisesti ottanut kokonaan näin pois, niin se tekee vaan tuon käsiliike. Ei, seis! Stop fighting! Remember me as a harmless beta. Just because Ralph saved your life Ah. by fighting the people trying to unalive. Maybe we best Doesn't mean he leave was the right to do that. hanky-panky till we find Wham. another place. Oh. Too many people coming here. Ilmeisesti se halusi olla pelata alasti tätä. And not in the good sense of the word. Let me check for a key. Aha. No key. Guess I'm gonna have to use the lock picking technique my friend Floyd taught me in Riften. Selvä. Ah. D, you're leaving the area. Oh no. Go back to the area. Se on Assassin's Creed. Voi ei. Mä en oo avannut vielä uusia alueita. Go back to the area. See that pride flag? D, you're leaving the area. Run. Go back to the area. But then he took a knee you're to the neck. Anyways, let's go, D. After Aston Power nimeltä järjyy White Ranto, Black Ranto, Combat White Ranto. Oh, so on the nose. So on the nose. En oo varma, että pitäisikö tän näyttää joltain, ei ainakaan näytä siltä. This way, D. Ehkä se on joku pelisisäinen hahmo, jota mä en vaan tunnista tai muista. D, Oi juma. the wheelchair person. Wheelchair person. Wow. They're a great opportunity to level up your virtue. Sitten siinä lukee Brave Wheelchair person. Come on. Listen, I'm sure you can't stand that you always have to stand up for yourself. Siinä luki pet. Siinä lukee pet. Against all the people who can't understand the difficulty wheelchair users have to withstand. I, for one, understand you, and I stand with you. Wheelchair users are more afraid of us than we are That was rough to watch. Oh. of them. Yikes. Yikes. Jos on jengi, joka oikeasti pyörä tulisi summuta, niin tuleeko joku oikeasti taputtaa päälle tai tolleen näin? Tuo on sitä tekopyhyyttä. Huhhuh. Oh, frick, there's people trapped there, Ralph. We have to help them. D, I know those fools. They all conservatives. Oh, never mind that. Wow. D, they have your skin color, so don't attack them. Don't unalive us. We're not white. We're the one world empire. What? Tuo ihonvärihomma, niin se ei päde Afrikassa. Jos joku luulee, että se on joku juttu, niin käykää tsiikaa Afrikka, mitä siellä tapahtuu. Siellä tapahtuu aika kauheita asioita tällä hetkellä. Tai siellä on nyt niinku, ilmeisesti mukaan vuosia tapahtunut jotain, ja se on mennyt aivan medialta ohi, kukaan ei mediassa mainitse niistä, ja mä oon aika uusi niissä jutuissa. Mä en oo tutkinut sen syvemmin kauheasti, koska mä oon nyt keskittynyt tuohon, että miten tuo Irakin homma menee. Mutta huhu. Always resort to violence. By you people, I mean Imperial soldiers. If everyone is a slave, no one is a slave. Ow. No, Ralph! No! Don't do it! Eat my ass. Ow. D, why you making me do all the unaliving? I'm an immigrant. We don't commit violence. Quickly, D. No, sanoppa se UK-laiselle. Sanoppa se jollekin brittiläiselle, johon on tullut noita Get your tyyppejä arcane laittomasti. university-approved potions, or everyone will be unalived. Crimson Plague. Chance Gainin Brainrot. No, mä otan mieluummin Brainrotin.
Freak-halkum ore. What? Mä en oo varma mitä se tarkoittaa. 30% chance gaining Black Heart Blight. Wow. Wow. Hey, remember those silly conspiracy theories saying the Arcane University were adding orichalcum ore to the potions? What? Eli se on joku juttu toi Ore-homma. Mä en ole varmaan halunnut mä tietää. Koska se kuulostaa... Koska niin kuin se sanoi tuossa, että se on joku salaliittoteoria, mutta... Musta tuntuu, että se ei ole salaliittoteoria ja mä en halua tutkia asiaa, mutta jos joku haluaa kommentoida asiasta, niin antaa mennä. wrong with taking a potion that never had a placebo-controlled test. The real threat of the Dark Elves knife crime is the anti-Dunmeric racism that follows. Onks tää nyt se brittihomma? Oh no. Ja tää tuli, hetkinen, kuinka vanha tää on? 5 päivää sitten, eli siellä oli nyt tämä uusi puukotus UK:ssa. Ja mä en usko, että tää on nyt siihen. Mutta täytyy kyllä sanoa, että tää tuli nyt vähän pahaan aikaan. Siellä oli nyt tää uusi puukotus ja se on ollut paha, se on ollut tosi paha. Siellä poliisi pidätti puukotetun henkilön, jossa ilmeisesti se oli niinku tosta rintakehän läpi puukotettu. Ei saanut hengitettyä, koska keuhko oli ilmeisesti osunut. Ja verta tuli suussa. Ilmeisesti. Mä en oo katsonut sitä klippiä. Luin jutun. Sitten siinä siis se oli jostain syystä siinä, mä nyt käytän sanaa ulkomaalaisten etuovella puukotettuna ja se oli painettu sinne auto eteen, josta sitten ne poliisit otti se sieltä ylös, tai no ei ottanut ylös, vaan istuma-asentoon, sen jälkeen ne laittoi raudat, sitten ne painoi se siihen maahan ja piti sitä epäiltynä johonkin rasismiin viittaavaan tekoon, vaikka se tyyppi oli puukotettu. Ja sitten se oli siinä maassa ilmeisesti, kun se lähti taju, ja sille ei hommattu mitään apuja. Ei ollut mitään ambulanssia. Ja muistaakseni siinä se, joka soitti, ilmeisesti oli ehkä se puukottaja itse, ja se sanoi, että on niinku puukotettu. Ehkä. Muistaakseni? Ei ollut. Se ei sanonut siinä puhelussa ollenkaan siitä, että mitä sillä oli tapahtunut. Mutta silloin kun poliisit huomasi sen, ne ei reagoinut siihen mitenkään, vaan ne vaan niin laittoi käsiraudat ja alkoi kuulustelee sitä siinä. Ja voi herra jumala, että se on nyt aiheuttanut semmoisen sekamelön, että huhhuh. Milloin tulee British Lives Matter? This way, D. D, it's me, Hadvar. I still can't believe you chose Ralph over me. See that? I haven't felt this betrayed since my ex-boyfriend started beating off Bretons behind my back, so to speak. You both unalive the torturer and his lackey? Yes, he was non-consensually torturing us. Yes, consent is everything. Except when it comes to your own health, of course. Enough chit-chat. Let's get this party started. Hey, by the way, are you a real woman or a trans woman? Trans. Okay, you can stay. This way, D. Mä oon nähnyt yhden naisen, jolla on todella deep voice, ja se on vähän humoristinen juttu. Ja mä toivon, että nekin ottaa sen huumorilla. Mutta ne ei ole niinku transu ollenkaan. Ja sitten niitä ärsyttää se, että jos niitä luulaa transuksi, vaikka se on niinku nainen. Mutta sillä on vaan tosi matala ääni. Niin osanottoni heille, että ne joutuu kokee ehkä todennäköisesti jotain tommosta. Lydia update. Voi, tuleeko sitä musta? No, why?
Wait, please understand that if you don't support this decision, we will stop you from playing the game you just bought and we'll share your private data and information to the book. Wow. Vähän doxin sinne, joo. Oh god, I can't look. Mä ensin luulin, että tuo oli sitä käsivartta. Mutta se olikin noita turkiskarvaa. A white skeleton. I guess deep down. Hetkinen. we're all- Lydia skin color from. Hetkinen, miksi? Jos ne muutti vaan ihon värin, niin miksi sen tukka kans vaihtui? Sen tukka kans vaihtui. Oh god, Katsokaa, sillä on rastat nyt. Ja ne sanoo, että ne muutti ainoastaan ihonvärin. Mutta täällä sillä on pelkkä yksi tommonen hius kudottu tolle. Sitten täällä se oli sitten ihan kunnon rastat vaan vedetty. oh god, I can't look. a white Vai skeleton. vai. I guess deep down. we're Woke all shit, white woke boys. shit. Don't say that. I think I'm gonna be sick. This way, D. God damn it. All these brown-skinned people fighting each other. We should be working towards brown supremacy. Wow. Who is racist now? This way, D. This way, D. No to violence. For the one world empire. Define the Oh, my God. stereotype! Not that there is a stereotype. D, you gotta help me fight. No means no, For Ralph. all we know, they could be conservative. Oh, why didn't you say so? Ow! Unalive them all, D. Ow! Wow. Nations of indigenous people are evil. Yeah! Ow! Mä just vasta huomasin yhden jutun. Indigenous people are evil. Hetkinen. Mä luun ton tekstityksen. Siellä lukee Autistic Imperial Slaughterer. Yeah! Oi ei. Ow! Nationalism bad. Imperialism good. Hiya! Ow! I'm more moral than Hiya, you. So ow. I'm gonna rip you apart limb from For limb. the Seems we unalived more black people than Ed Offwin did. If you feel bad about unaliving them, just think of them as unborn babies that we're aborting. Wow, that label makes unaliving okay now. Yep, unaliving babies under 9 months old is fine. Because it's a moral. Oh. Mä toivon, että jos joku nainen on joutunut tapaamaan sikiönsä, niin mä toivon, että se johtuu sen terveyden takia tai jonkun tämmöisen takia, että henkiä uhkaavan tilanteen takia. Mutta 9 kuukauden ikäisen vauvan kanssa on ok. Mä sanoisin, että niinku, vähän niinku, että ei kiitos. Ja mä en tiedä, miten se voi olla 9. Ei kun hetkinen, alle 9. Aha, ja sanotaan alle 9. Niin vau. Vau. Yikes. Moral gray area, and everything's a moral gray area Except for racism. Except for the racism. Wow. Red quartz are naturally skilled parts and are adept to pickpocket. Aha, hieno. En ole varma, kuka ton pitäisi olla. Ehkä Lee, en mä tiedä. Tai siis se Lil jotain. Ehkä. Lil Nas, Lil jotain. This way, D. You doing great, D. So to speak. You're doing great, D. Thanks. Well, I'll be. It's the legendary Oh my God, Rainbow it's the Bear. legendary Rainbow Bear. Legendary Rainbow. Let's get a closer look. Last one there is a conservative. Wait Mä toivon, että se syö no. a minute, Ralph. This isn't a bear. He's a furry. She is not a No, se oli furri vaan. furry, and she identifies as a bear. I am so sorry for misgendering you. And misspeciesing you. You must be so embarrassed right now. Yes, and you have every right to ridicule me. Can bears get it on with humans? Not usually, but this time I will make an exception. This way, Onko toi Baldur's Gatein referenssi? D. Lydia. Ralph. On mulla se ollut vähän jännä, että
Baldur's Gatea pidetään Vokena vaan sen takia, koska siellä on just tämmöistä, on druidit, jotka pystyy muuttumaan eläimiksi ja sen kautta niin kuin pitää sitä Vokena jotenkin maagisesti. Vaikka se on vaan tommonen fantasia juttu. Vähän niin kuin se Minotaurus homma legenda. Että on puoliksi ihminen ja härkä. Se on vähän niin kuin sieltä ajoilta varmaan tullut semmonen joku ihmeellinen mielikuva. And I think I'm gonna identify as a woman now for the foreseeable future. No, don't. At least. Wow, I'm so Hyi. happy for you. Ei. Great. So with that said, I would now like to speak to Lydia exclusively. I'm all ears, D. Lydia, the weather today is good. Yes, the weather is good. We almost Promise. Rachel test. Free! Freedom! Thank you for the trial version. Please purchase the full game to get access to full game. Wow. Haluan antaa taputuksen. Tää oli hyvä. Tätä on ne modernit pelit nykyään. Yes. Kiitos, kun katsoitte.